Tervetuloa Inderes TVn pariin. Puhutaan tällä videolla Bittiumista, joka on käynyt läpi edellisen 10 vuoden aikana voimakkaan rakennemuutoksen ja on nyt pitkän korpivaelluksen jälkeen tekemässä vahvaa kannattavuuskäännettä tänä vuonna. Morjes Juha, onko lämpö saapunut sinne Sotkamoon asti? Morjesta, morjesta. Kyllä täällä oli ihan heille lukemia tuossa viikonloppuna, mutta nyt on taas vähän viileämpää. No niin, hyvä kuulla. Hei, ennen kuin mennään ensimmäiseen kysymykseen, niin täytyy kaikille katsojille ja kuulijoille mainostaa, että tuossa on pari viikkoa sitten ollut Bittiumin toimitusjohtaja Juhan Westermark meillä studiossa Juhan haastattelemana. Video edelleen hyvinkin ajankohtainen, suosittelen lämpimästi sen kuuntelemaan läpi, jos haluaa tutustua tarkemmin Bittiumin sijoituskohteena. Ei käydä ehkä ihan yhtä syvällisesti tällä videolla, ainakaan samoja teemoja läpi. Mutta hei, mennään ensimmäiseen kysymykseen, eli Juha, käytkö lyhkäisesti läpi tämän Bittiumin Defense and Security-liiketoiminnan? Siellä on ainakin erikoistettu tähän radioteknologiaan ja taktiseen viestintään ja erityisesti panostuksia laitettu tähän Bittiumin TAF SDR-tuoteperheeseen, niin kuinka iso rooli tämä TAF SDR-tuoteperhe näyttelee ja mitä muita tärkeitä tuotteita yhtiöllä on tässä segmentissä? Ne kaikki tuotteet on mainittu sillä raportissa kyllä ja yritetty kertoa, että mitä ne tekee suunnilleen. TAF SDR on kriittinen osa sitten, jos ajatellaan tulevaisuuden kasvua. Eli se on uusin osa tässä ollut markkinoilla puolustusvoimien käytössä toki jo muutamia vuosia, mutta ei ole vielä saavuttanut volyymivaihetta, eli se on ollut siellä testissä kenttäkäytössä. Ehkä oleellista on ymmärtää, että se niin kuin yksinään TAF SDR ohjelmistoradio ei tietenkään hirveästi vielä tekisi, eli se vaatii sen laajemman infrastruktuurin siihen ympärille, eli käytännössä TACVin runkoverko, joka on ollut se ylivoimaisesti eniten liikevaihtoa tuova tuote viime vuosikymmenen aikana, ja sitten siihen oheistuotteita. Ja yhdessä nämä siis luo sen kokonaisuuden siihen taktisen viestinnän ympärille, ja nyt siinä käytännössä on kaikki relevantit tuotteet Bittiumilla olemassa. No, kiinnostaa tietää, että millainen tämä Bittiumin tuotteiden kilpailukyky on tässä segmentissä. Kuinka vaikea on esimerkiksi lähteä myymään näitä tuotteita ulkomaille? Puolustussektorilla tyypillisesti suositaan kotimaisia tuotteita, niin onko myös ulkomaisten asiakkaiden näkökulmasta Bittium luotettava toimittaja ja toimittaa laadukkaita tuotteita? No, Bittiumin tuotteet on kyllä huippulaadukkaita, ainakin jos katsoo niitä spesifikaatioita, niin ne on erittäin kilpailukykyisiä. Katsoo vaikka taajuusalueita ja muuta vastaavaa, niin niistä se ei missään tapauksessa jää kiinni ja teknologia huippuluokkaa. Mutta siis, jos puhutaan kansainvälisestä myynnistä puolustussektorilla, niin onhan se todella vaikeaa. Eli jos ajatellaan niin kuin historiaa, niin toi viimeisen 50 vuoden aikana Bittium on käsityksemme mukaan ainoa yhtiö tällä segmentillä, joka on yleensäkin onnistunut kansainvälisessä läpimurrossa, eli tuotteita löytyy Itävallasta ja Virosta sitten Suomen puolustusvoimien lisäksi. Eli se kertoo hyvin paljon siitä, että tämä ei ole mikään helppo markkina tulla. Ne, jotka täällä on, niin puolustaa sitä tietenkin hyvin mielellä. Kaikki vetää kotiin päin, ja se on sinänsä ihan loogistakin, koska sitten kun, jos on niin sanotusti tilanne päällä, niin se on huoltovarmuuden kannalta hyvin oleellista, että se järjestelmä on siinä ylläpitoon lähellä, siihen voidaan luottaa, ja se on kriittinen toiminta sitten kokonaisuudessaan. Eli ehkä niin kuin, vaikka on saatu noita tiettyjä läpimurtoja, niin meillä ei ole odotuksissa, että saadaan uusia. Jos niitä tulee, hienoa, upeaa, niihin on kaikki mahdollisuudet, mutta se ei ole niin kuin mikään lyhyen tähtäimen näkymä, että tässä lähdetään maailmaa vallottamaan. Sanotaan vaikka niin kuin Yhdysvallat, joka on ylivoimaisesti suurin puolustusteollisuudessa globaalisti, niin en usko, että Bittiumilla on sinne mitään asiaa. Sanotaan Ranska, jossa on Thales, merkittävä kilpailija, ei varmaankaan mitään asiaa. Muutenkin niin kuin tällaiset suuret maat, joissa on omaa teollisuutta, niin en usko, että ne ottavat Bittiumin laitteita käyttöön merkittävässä mittakaavassa. Et sitten se on niin kuin, esimerkiksi Itävalta on siitä hyvä merkittävä, siis jo merkittävä koko luokaltaan asiakas, ja siinä ei ole vielä toimitettu TAF SDR-radioita niin ollenkaan. Ja se on myös semmoinen niin profiililtaan aika optimi, mitä voidaan ajatella Bittiumin saavan. Eli sen kaltaiset maat ovat mahdollisia. Mutta ehkä tuosta niin kuin yleisesti voisi vielä sanoa, että alkuperäinen kysymys siinä oli myös tämä luotettavuus.
ja minkälaisena pidetään Bittiumia, niin kyllä sekä Bittiumia että Suomen puolustusvoimia, joka tietenkin on yhtiön tärkein referenssi, niin arvostetaan ja niihin luotetaan. Mutta tämä on niin kuin mahdollistava tekijä yhdessä sen kilpailukykyisien tuotteiden kanssa, ja se ei vielä yksinään takaa mitään. Sitten se, että onnistutaanko saamaan uusia maita, niin hienoa, jos saadaan. Se olisi tärkeää kokonaiskeissin kannalta, mutta nykyisilläkin pärjätään, kunhan niissä onnistutaan. Tuossa reilu pari vuotta sitten Euroopan turvallisuustilanne muuttui hyvinkin radikaalisti, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaa. Siitä on muutamia esimerkkejä, että esimerkiksi Kongsberg ja Saab on hyötynyt ihan merkittävästi tästä muuttuneesta turvallisuustilanteesta ja investoinneista puolustusteollisuuteen. Voidaanko nyt puhua, että niin puolustusteollisuudessa olisi tämmöinen supersykli käynnissä ja onko Bittium näiden hyötyjen joukossa? No, kyllä minun mielestä voidaan puhua Euroopassa jonkunnäköisestä puolustusteollisuuden supersyklistä. Siis ehkä se nyt on vähän hassu sana tähän yhteyteen, kun näin varsinaisesti on yleensä kauhean syklisiä, mutta joka tapauksessa Euroopassa, jos ajatellaan isoa kuvaa, niin panostukset on ollut erittäin rajallisia historiassa. Ollaan nojattu paljon Yhdysvaltoihin, joka on tietenkin sitten ollut ihan valtava kokonaisuudessaan. Nyt ollaan ymmärretty, että tässä pitää olla myös omia kyvykkyyksiä ja osittain niitä myös vaaditaan, ja tämä koko turvallisuusasetelma on laitettu uusiksi, että kyllä niin kuin puolustusbudjetit ovat vahvassa nousussa, ja itse ainakin oletan, että ne tulevat myös pysymään, ja niin näyttää kyllä myös markkina olettavan, kun katsotaan sitten puolustussektorin arvostuksia. Ehkä niin kuin toi on yksi asia, Euroopan kysyntä varmasti tulee nousemaan. Ja sitten toinen asia, joka on myös hyvin oleellinen, on kuitenkin niin kuin Bittiumin kannalta niin Suomen liittyminen NATOon. Eli se kuitenkin tuo sitten Suomen ja Suomen yhteistyökumppanit hyvin paljon integroituna tähän NATO-yhteisöön. Ja se on yksi merkittävä tekijä, joka mahdollistaa uutta yhteistyötä. Eli se muuttaa myös tuota dynamiikkaa. Sitten kolmantena tekijänä voidaan vielä mainita Suomen hävittäjähankinnat, jotka on jo tuoneet Lockheed Martinin kanssa sitten yhteistyötä myös Bittiumille. Ja nämä kaikki on sellaisia tekijöitä, jotka auttaa kyllä Bittiumia tuossa defense-puolella, eli ei ole pelkästään tämä turvallisuustilanteen muuttuminen niin kuin Euroopan mittakaavassa, vaan myös Suomen uusi positioituminen ja sitten Suomen hävittäjähankinnat ja kaikki nämä luo mahdollisuuksia. Ja toivottavasti niitä sitten päästään hyödyntämään. Eli sanoisin, että seuraavat 5 vuotta on kyllä niin kuin kriittinen aika Bittiumille. Sitten kun kysyt, että onko Bittium päässyt hyötymään, no ei vielä. Itse asiassa on voinut olla jopa haittaa. Eli kun Ukrainan sota käynnistyi, tai Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, niin kyllähän ensimmäinen asia oli käytännössä niin sanotus kulutustavaran hankinta. Eli käytännössä ammuksia, ohjuksia, muuta vastaavaa. Bittiumillahan ei ole mitään näistä, ja sitten ne menee niin kuin, esimerkiksi länsinaapurissa tosiaan on yhtiöitä, jotka valmistaa myös näitä. Ja sitten mitä tehtiin seuraavaksi käytännössä, niin panostettiin niihin legacy-järjestelmiin, että jos nyt jotain tulee, niin omat järjestelmät on kunnossa, ja siinä vaiheessa ei tehdä muutoksia siihen. Tilanne on niin sanotusti päällä. No, nyt hiljalleen toivottavasti päästään siihen vaiheeseen, että ruvetaan tekemään niitä tulevaisuuden investointeja, modernisoimaan näitä laitteistoja ja järjestelmiä ja nimenomaan tätä johtamisen taktista viestintää. Et siinä vaiheessa sitten ollaan niin kuin Bittiumin kannalta relevanteilla markkinoilla ja se myötätuuli on vielä niin kuin tulossa lähtökohtaisesti. Jes. Hei, siirrytään sitten seuraavaan segmenttiin, eli medical segmentti, joka on yhtiölle kannattava ja kasvava liiketoiminta. Niin, kuinka tärkeä segmentti on kyseessä ja mitkä on nämä keihäänkärkituotteet tässä segmentissä? No, jos katsoo meidän osien summaa, niin eihän se ihan aiemmin, tai samalla tavalla kriittinen ole, mitä se aiemmin on näyttänyt, että se jää kuitenkin alle 30% tuosta meidän osien summasta. Mutta siis siellä on ollut pari viime vuotta vaisua, mutta liiketoiminnassa on kyllä erittäin paljon potentiaalia ja siellä on merkittäviä ajureita myös eteenpäin, että ei tätä nyt pidä missään tapauksessa väheksyä ja sanota, että se on erittäin merkittävä Bittiumille. Jos ihan lyhyesti kertaa sitä liiketoimintaa, niin sehän on rakennettu biosignaalien mittaamisen ja analysoinnin ympärille. Ja siellä niin merkittävänä euroja on nimenomaan etädiagnostiikan kasvu, joka nyt tulee olemaan todennäköisesti terveydenhuollolla tämmöinen megatrendi, joka jatkuu pitkälle tulevaisuuteen. Sitten jos mennään, ehkä niitä varsinaisia tuotennimikkeitä ei käydä, mutta nämä tuotteethan jakautuu 3 osaan, eli kardiologinen, sitten neurologinen ja sitten uniapnea. Ja näistä siis selvästi tärkein on kardiologinen, jossa
yhtiöllä on ollut pitkään yhteistyötä yhdysvaltalaisen Preventisen kanssa. No, Preventis ostettiin, tai Boston Scientific osti sen 2021, ja sen jälkeen on sitten oltu Bostonin kanssa tekemässä yhteistyötä joitakin vuosia. Ja tämä on ylivoimaisesti suurin liikevaihdon tuottaja sitten tässä kokonaisuudessa. Se, mikä on ollut pettymys viime vuosina, niin sitä kasvua niin Bostonin ulkopuolelta ei ole oikein saatu. Eli edelleen nojataan hyvin paljon siihen Yhdysvaltojen markkinaan ja sitten tähän yhteen tiettyyn asiakkaaseen. Jos miettii niitä potentiaaleja, niin toi uniapnean markkinahan on niin kuin teoriassa suunnilleen samankokoinen mitä kardiologisenkin, eli erittäin merkittävä bittiumin koko luokassa ja tietysti tulevaisuudessa niin suuri mahdollisuus. Bittium Respirolla, joka on siis tämä päätuote tähän uniapneaan, niin sillä ei ole vielä FDA-lupaa, odotetaan sitä 2025, niin sen jälkeen sitten oikeastaan laitettaisiin vähän enemmän odotuksia niin sanotusti tuohon uniapnean puolelle. Tällä hetkellähän niillä on kuitenkin yhteistyö ResMedin kanssa Euroopassa, ja Eurooppa on siis hyväksynnät on kunnossa, niin on siinä mahdollisuuksia, mutta me odotetaan ainakin itse, että se Eurooppa tulee olemaan vähän semmoinen pienempi tai pidempi ja takkuisempi tie, niin kuin se on ollut kardiologisellakin puolella, ja suuremmat kasvumahdollisuudet tulee sitten Yhdysvaltojen mukaan. Mutta se nähdään. Sitten neurologisella puolella, niin siellä pitäisi oikeastaan, jos ajatellaan brain status tuotetta, niin pitäisi olla oikeastaan luomassa sitä markkinaa, mikä on aina hankalaa ja pitkä tie. Ja sitten toisaalta tutkimuskäytössä on tämä korkeamman luokan laite, ja se markkina varmasti ihan mielenkiintoinen, mutta ei odoteta sieltä niin kuin oleellista kasvua kyllä. Eli se on kuitenkin aika itse tuote sitten kokonaisuudessaan. Eli jos neurologisilta puolelta tulee hyviä uutisia, niin se hyvin todennäköisesti ei ole meidän ennusteissa. Uniapneaan on odotuksia vuoden 2025 jälkeen, ja tällä hetkellä niin suurimmat odotukset on siinä, että kardiologisessa niin volyymit vähän niin kuin elpyy vaikeaa viime vuoden jälkeen, ja sitten jatketaan kasvussa toivottavasti Euroopassa ja nimenomaan tämän pääasiakkaan ulkopuolella. Niin kuin mainitsitkin, niin markkina on valtava ja potentiaali sinänsä riittää, mutta millainen tuo yhtiön markkina-asema on ja miten se asemoituu tuossa kilpailukentässä? No, tämä on erittäin hankala kysymys sinänsä, kun se on niin kuin kaikkialla hajanainen se markkina, pois lukien Yhdysvallat. Ehkä voisi kommentoida vaan sen, että se Yhdysvalloissa kardiologisella puolella on hyvä asema, eli Boston ja aiemmin Preventis on yksi sektorin suurista operaattoreista, ja siellä ollaan sisällä, ja ne laitteet tulee käytännössä sitten Pittiumilta. Muilla suurilla on omat laitteet, eli omalla tavallaan sitä niin kuin Pittiumille markkinapotentiaalia siellä ei olisikaan, ja sitten toisaalta Yhdysvalloissa ei muutenkaan voi kilpailla Bostonia vastaan, että se on sitten eksklusiivinen se markkinaosuus siinä. Euroopassa tämä on vähän hankala, hajanainen markkina. Ei sitä oikein ovelta ovelle tai sairaalalta voi lähteä myymään. Se on niin kuin liian pitkä tie, eli pitäisi löytää jakelukanavia, joilla saataisiin sitten merkittäviä volyymeja ja pystyttäisiin kaupallistamaan sitä tehokkaasti, koskien oikeastaan kaikkia näitä tuotteita, että mahdollisuuksia on, ja markkinaosuudesta se jää kiinni, se kasvupotentiaali millään tavalla. Kysymys on vaan se, että miten saadaan ratkaistua se jakeluongelma. Aivan. Hei, sitten siirrytään kolmanteen segmenttiin, eli tähän Engineering Services, mikä on ollut itse asiassa Bittiumin historiallinen ydin, mutta se on nyt ajautunut sivurooliin, fokuksen siirrettyä tuohon tuoteliiketoimintaan. Siis Engineering Services myy asiantuntijapalveluita asiakkaille, mutta mitä se oikein käytännössä siis tarkoittaa? No, se on käytännössä tuotekehityspalveluita, mitä siellä tarjotaan, ja nämä on käytännössä kaikki, tai mä itse summaisin, on siellä kaikenlaista, mutta itse summaisin sen yksinkertaisesti liitettävyysratkaisuihin, joilla on korkea lisäarvo. 5G, 6G, IoT. Siinä on niin kuin ne kolme asiaa, mihin mä itse sen summaisin, ja sit niin kuin laitteet verkkoon, data tietoturvallisesti kiertoon ja siinä se kaikessa yksinkertaisuudessaan. Onko yhtiön osaaminen sitä niin kovalla tasolla, että ne pystyy lähteä kilpailemaan myös näinkin kilpailulla alalla? Et esimerkiksi Hesulistakin löytyy sellaiset nimet kuin Etteplan ja Tietoevry, jotka ainakin jossain määrin toimii ihan samalla alalla.
No kyllä mä väittäisin, että Bittiumilla on erittäin korkeaa osaamista tuossa radioteknologian alueella ja sillä on niin kuin näyttöjä kyllä siitä, asiakkuudet ja referenssit on sinänsä kunnossa ja siis asemoituu nimenomaan tänne korkean laatuvuokan ja korkean luotettavuuden alueelle. Eli yksi asia, että niin kuin periaatteessa osaamistahan on, jos mennään vaikka Aasiaan, kiinalaisilla niin kuin ihan huippuosaamista varmasti, mutta sitten toisaalta kun mennään vähän sellaiselle alueelle, missä tietoturvallisuus ja yleensäkin luotettavuus on kriittistä, niin mieluummin ehkä ostetaan suomalaiselta eurooppalaiselta luotettavalta toimijalta, kuten Bittium. Ja siis se on oikeastaan mun mielestä se ainoa tapa, millä tämmöisen liiketoiminnan saa hyvin korkeat kannattavuuslukemat, mitä nyt kuitenkin näyttäisi tulevan myös Bittiumilla tässä suhteellisen hankalassa markkinatilanteessa. Eli myydään erityisosaamista, ei niin sanotusti työtunteja. Silloin voidaan saada katteitakin. Aivan. Hei, yhtiö teki tuossa viime vuonna tehostamisen kannattavuusparannustoimi ja on nyt tänä vuonna tekemässä aika komeata kannattavuuskäännettä, niin kuinka paljon tuosta kannattavuuskäänteestä nojaa noihin viime vuonna tehtyihin toimiin ja toisaalta mikä rooli tällä suurella muutosprosessilla tuotekehitysorganisaatiosta kohti kasvuhakuista toimintamallia oikein on? Niin tässä on, niin taustallahan on tosiaan valtava rakennemuutos, joka lähtee sitten jo ihan 2015 vuodesta ja se on niin kuin yksi kokonaisuus. Sitten jos ajatellaan tätä niin kuin ihan viime vuoden aikana nähtyä muutosta, niin se sitten alkaa uuden toimitusjohtajan valinnasta ja siitä, että ruvetaan laittaa se organisaatio, niin kuin tehostetaan merkittävästi, ne hyödyt on käytännössä näkyvillä ja sitten fokusoidaan sitä toimintaa. Tehdään nämä erillisorganisaatiot käytännössä näille liiketoiminnoille ja konserni minimoidaan. Niin nämä hyödythän nyt on tässä niin kuin ihan niin sanotusti tuoreita. Ja niin kuin noi on toki erittäin tärkeitä, ne säästötoimet oli isot ja sitä kautta saatiin niin kuin se trimmattua niin sanotusti kulutehokkaaksi se aiemmin vähän pöhöttynyt organisaatio. Yksi toinen tekijä, mikä tässä taustalla ainakin minun arvion mukaan on se, että hintoja on pystytty korottamaan. Et sitäkin kautta sitä kannattavuusprofiilia on saatu ylemmäs. Eli tämä on myös niinku merkittävä tekijä siinä kokonaisuudessa. Sitten jos ajatellaan niinku sitä tuotekehitysorganisaatiosta siirtymistä kannattavan kasvuun, niin se on tosiaan niinku isompi, laajempi ajatus. Et ehkä se on enemmän myös semmoinen ajatustapa muutos, että organisaatiossa pitää ruveta ajattelemaan kaikkea kaupalliselta kannalta, eikä niin teknologian kannalta. Mitä kivaa tästä teknologiasta voisi tehdä, vaan sitä, että mitä asiakkaat meiltä varsinaisesti haluavat, mikä on suhteellisen oleellinen asia, mutta välillä saattaa suomalaisesta insinööriltä innostuksessa unohtua. Tuotekehityspanostuksethan on edelleen korkeita ja ne tulee olemaan korkeita. Nämä on sellaisia tuotetarjoamaa, joka pitää kehittää jatkuvasti. Esimerkiksi ohjelmistoradiot, niin sehän se suorituskyky riippuu siitä aallonmuodon kehittämisestä ja se on niin kuin jatkuvaa työtä. Että ei kannata odottaa, että tämä nyt kun keskitytään tähän nykyiseen tuoteportfolioon, että se tuotekehitys kokonaan vaan loppuisi. Mutta se tulee laskemaan. Ja sitten kun saadaan kasvua, niin ne tuotekehityskulut, jotka absoluuttisesti toivottavasti tulee laskemaan, niin tulee laskemaan merkittävästi suhteessa liikevaihtoon, jolloin niiden kannattavuusvaikutus on taas erittäin paljon suurempi. Ja sit lisäksi niin voi olettaa, että kun tuotekehitys kasvaa, tai tuotekehityskustannukset laskevat, niin laskee myös aktivoinnit ja katsotaan rahavirtoja, niin sitten tulee poistot sieltä tulee kasvamaan, kun niitä toimitetaan, niitä tuotteita. Niin se kassavirtaprofiilihan tulee paranemaan niin kuin merkittävästi tässä muutoksessa myös. Ja lisäksi jos todetaan vielä tähän liittyen se, että se tase on tällä hetkellä ihan pöhöttynyt niin kuin käyttöpääomasta, niin se tukee edelleen sitä rahavirtaprofiilia, joka on mun mielestä myös hyvin oleellinen käännekohta, vaikka kaikki puhuu sitä kannattavuuden noususta, niin kyllä se rahavirtakin täytyy saada käännettyä ja siinä on niin kuin erittäin suurta potentiaalia mielestäni. Sitten jos ajatellaan sitten sitä kasvupuolta, niin siinähän ei ole käytännössä vielä päästy käyntiin. Et eihän niin kuin, ensin on fokusoitu siihen, että niin sanotusti kotipesä on kunnossa ja nyt sitten lähdetään hakemaan sitä kasvua. Et nämä niin kuin positiiviset asiat, mitä tässä viimeisen vuoden aikana on tapahtunut niin kuin kasvun osalta, niin nehän on käytännössä kuitenkin sitä vanhaa liiketoimintaa, mikä rullaa siellä edelleen eteenpäin. Et niin kuin näkisin, että enemmänkin se kädenjälki näkyy sitten, uuden johdon kädenjälki näkyy siinä jo niin kuin kannattavuuspuolella, että on tehty ne vaikeat päätökset, että pistetään kannattavuuspuoli kuntoon nimenomaan kuluilta ja sitten sit hinnankorotukset sisään ja
terve profiili yhtiölle, mikä mahdollistaa sitten myös kasvupanostukset tulevaisuudessa. No, Bittiumin asiakaskuntahan on hyvinkin keskittynyt ja toisaalta tämä kansainvälistyminen vaatii onnistumisia, niin mitkä on keskeisimmät riskit tässä Bittiumin kohdalla? No kyllä ne kaksi keskeisintä riskiä on käytännössä ne kaksi suurinta asiakasta, että ne on niin merkittäviä tuolla. Eli toinen on, ja näitä ei ole siis julkistettu, mutta ne on suhteellisen helppo päätellä omasta mielestäni. Toinen on Suomen puolustusvoimat Defense and Security segmentissä, ja sitten toinen on Boston Scientific siellä medical puolella. Nämä on molemmat erittäin suuria, jonka takia jos näissä nyt kävisi jotain, niin vaikutukset olisi tosi suuria. Sit pakko, vaikka ei nähdä näissä oleellista riskiä, niin pakko tietenkin katsoa, että mitkä ne voisi olla. No, puolustusvoimien kanssa niin yhteistyö on jatkunut tosi pitkään. Nyt ollaan tekemässä virallista kumppanuussopimusta, niin sehän edelleen pienentää tätä asiakasriskiä. Se tuo Bittiumin edelleen niin kuin lähemmäs, oikeastaan integroidaan siihen niin kuin puolustusmekanismin tämän taktisen viestinnän osalta. Ja sit se on kyllä niin kuin semmoinen lukko, että pitäisi ainakin minun arvion mukaan tapahtua jotakin hyvin radikaalia, että Bittium siitä menettäisi sen asiakkuuden. Mutta siellähän voi tapahtua kuitenkin sitten vuosittain aina heiluntaa siinä, että mitkä ne hankintatasot on, ja se tulee vaikuttamaan Bittiumin lukuihin varmasti tulevaisuudessa. Mutta niin kuin asiakkaan menetyksen riskiä pidän hyvin pienenä, ja pidän myös sitä hyvin pienenä, että se niin kuin ei pitkällä juoksulla kasvaisi oleellisesti, koska tuo kumppanuussopimus on hyvin kriittinen siinä. Tullaan vielä lähemmäs puolustusvoimien organisaatiota, ja sitten saadaan myös näkyvyyttä sinne. Ja tämä näkyvyys on myös oleellinen siinä, että pystytään suunnittelemaan sitä omaa liiketoimintaa ja jälleen saamaan esimerkiksi sitä käyttöpääomaa sitä alaspäin. Et se on hyvin oleellinen asia, joka pitäisi tämän vuoden aikana tapahtua. Sitten Boston Scientific. No, tämähän on tehty jo Preventisen alkuajoista 2018, kun ensimmäinen sopimus tehtiin Preventisen kanssa. Hän on tehty tämmöisiä monivuotisia sopimuksia, jotka siis sisältää minimihankinnat ja sitten käytännössä laitetaan hinnat ja muut vastaavat kohdilleen sitten vastaamaan sitä. Edellinen sopimus käsittääkseni päättyy ensi vuonna, päätellen siitä tiedotteesta, että siinä oli niitä toimituksia vielä siihen, mutta sen neuvottelu on tietenkin tosi kriittinen. Voisi ajatella, että siinä on merkittävä epäjatkuvuuskohta, koska tietenkin mahdollistaa myös sen, että Boston voisi isona konsernina kehittää vaikka oman laitteen tai jotakin muuta vastaavaa siihen käyttöön. No, jos Boston nyt olisi kehittämässä sitä laitetta, niin sen olisi pitänyt olla jo niin kuin FDA-lupaprosessissa tällä hetkellä, että se voisi ottaa sen sitten käyttöön siinä vaiheessa, kun tuo epäjatkuvuuskohta oletettavasti tulee. Tällaista ei ole mitään tietoa, joten oletus on, että se yhteistyö jatkuu ihan samaan tyyliin mitä aiemmin. Mutta niin viimeisen sopimuskauden aikana on kyllä tapahtunut niin kuin massiivinen hyppy inflaatiossa. Et se on ihan mielenkiintoinen nähdä sitten, että minkälaiset ne oikeasti on ne katetasot siellä sopimuksessa tällä hetkellä, koska en ole yhtään varma, onko sinne sopimukseen saatu niin kuin leivottua semmoiset automaattikorotukset, jotka sitten esimerkiksi inflaation olisi kytketty. Et siinä voi olla niin kuin mielenkiintoinen paikka sinne hinnoittelun osalta, ja ehkä nähdä se niin kuin myös mahdollisuutena, koska vaikea Bittiumia on siitä kokonaan syrjäyttää, vaikka se pitkällä aikavälillä on tietysti mahdollista. Mutta nämä olivat ne pääriskit. Sitten kysytkö sinä jotakin muutakin? No, sitten olisi vielä viimeinen kysymys. Kyllä siinä taisi tulla kaikki, mitä kysyinkin tuohon edelliseen. Mutta tosiaan tuosta osakkeen arvostuksesta vielä, niin tuossa laissa raportissa oli haarukoitettu tämmöinen käyvän arvo haarukka 6-8 euroa, niin millä oletuksille päädytään tuohon alalaitaan, ja toisaalta millaisia onnistumisia vaatii, että päästään ylälaitaan tai jopa sen yli? Niin tämä aina tämmöinen niin kuin periaatteessa näitä voisi aina laittaa 0-100 ja sitten että siinä välissä mennään. Mutta jos yritetään kuitenkin niin kuin järkevästi laittaa, että mitkä voisi olla ne tasot, niin noihin päädyttiin. Ja kohtuullisella luottamuksella se tuossa välissä on se käypä arvo, joka on toki aina subjektiivinen, sitten saa sen itse päättää. Miten me ajateltiin sitä, niin me tällä hetkellä nojataan arvostuksessa erityisen paljon niin osien summaan, koska on kuitenkin kolme erillistä liiketoimintaa,
jotka toimii erilaisilla markkinoilla, joilla on itsenäinen arvo, ja joilla, niin kuin jos katsoo Bittiumin historiaa tai Elektrobitin historiaa sitä ennen, niin siellähän on tehty yritysjärjestelyitä. Että tämä ei ole sillä tavalla, että tämä tulee ikuisesti olemaan tämä konserni tämmöinen, vaan jossain vaiheessa, sanotaan 5 vuoden päästä, niin olisi melkein todennäköistä, että jotakin on tapahtunut. Että se ei ole niin kuin enää samanlainen, mitä se on tällä hetkellä. Mikä tekee osien summasta tietenkin vielä relevantimman, että ne oikeasti ovat, ei ne nyt niin kuin päivittäin kaupassa todellakaan ole, en mä sitä tarkoita, mutta ne ei ole niin kuin kiinnitetty sillä tavalla yhteen, että niitä ei voisi koskaan erottaa. Tosiaan osien summa on mahdollistunut, tai anteeksi, segmenttiraportointi on mahdollistunut tuommoisen järkevän osien summan tekemisen, ja sillä päädyttiin tuohon 7,2 euron arvoon. Ja ylälaita, sitähän sä kysyit, että miten sinne, niin se olisi saavutettavissa lyhyelläkin aikavälillä ja jopa ylitettävissä lyhyelläkin aikavälillä sillä, että saataisiin vaikka semmoinen kansainvälinen läpimurto defense-puolella, niin sanotusti uusi Itävalta tai muuta vastaavaa. Tämä ei ole siis odotuksissa, minkä takia se olisi positiivinen uusi asia. Nämä meidän ennusteet on tällä hetkellä laadittu sillä tavalla, että nämä kaikki olemassa olevat asiakkuudet, mitkä tiedetään, niin onnistuu hyvin. Mutta toisaalta ne ei sisällä niinku uusia avauksia sinne, jotka tietenkin, jos mennään 10 vuosia eteenpäin, niin pitähän sinne saada uuttakin, että näillä pelkästään ei elätä, mutta ei, niinku, seuraavan 5 vuoden aikana se ei ole niinku näiden ennusteiden kannalta kriittistä. Sitten jos ajatellaan medical puolella, niin sielläkin on tietenkin mahdollisuuksia, mutta se ei ole niinku ihan niin kriittinen tuon kokonaisuuden kannalta. Alalaita, no sinne periaatteessa päästään aika helpostikin, jos noin lähivuosien tuloskasvuennusteet jääkin sitten odotuksista ja se potentiaali omalla tavallaan alkaa sulamaan. Tai sitten se esimerkiksi kannattavuuskäänne, mikä nyt tänä vuonna oletettavasti nähdään, niin osoittautuukin tällaista kertaluontoiseksi tai että se ei olekaan kestävä kannattavuus yli 10% tasolla liikevoitossa. Eli se vaatii käytännössä sen, että Bittium pystyy suoriutumaan niin kuin ainakin sillä tasolla, mitä se nyt vaikuttaisi tällä hetkellä olevan sillä uralla. Ja sitten lähivuosien odotuksessa niin ne kannattaa katsoa, ne on voimakkaita kasvulukemia ja tuloskasvulukemia, joten kyllä siellä niin kuin odotuksia on hinnoiteltu näiden asiakkuuksien sisällä. Tämä oli varmaan aika epäselvästi muotoiltu, mutta onneksi raportissa on kaikki tämä avattu. Just näin. Hei Juha, kiitos näistä kommenteista. Kuten Juha tuossa totesit, niin raportista löytyy sitten kaikki yksityiskohtaisemmat ennusteet. Suosittelen lukemaan, että jos Bittium kiinnostaa sijoituskohta, niin mä voin laittaa linkin sekä raporttiin että siihen parin viikon takaiseen toimarin haastikseen tuohon meidän videon alle. Niin tässä vaiheessa oikein mukavaa kesän odotusta kaikille ja lukekaa analyysiä, tehkää hyviä osakepoimintoja.